toista. Ja onko ajanottajisto kelloineen valmiina? Ja kerrataan vielä tuo vihreä tieto, joka tuolla on takaluukku auki, niin seuratkaa sitä, tuossa tuo risteys siis vasempaan ja hetken päästä oikeaan, sitten olette kevyen liikenteen väylällä ja sen jälkeen ylitätte ylikäytävän ja noudattakaa sitä poliisiohjausta. Kaikki menee asiaan. Ja on siellä tuttuja paikkakuntalaisia joukossa näköjään mukana, että eksyydette pääsy. Läkää kääntykö oikeaan, kun on joudutte tuonne kylälle. Onko kilpailijajoukko valmiina? Paikoillenne.
kuvaa varmasti. Kaikki on. Thank you.
kärsin kaukana. Tää kolmonen. Ei aavistustakaan. Kyllä on kova.
kiva. Voittaja, joka nyt tulee.
Mäki tuli. Kato.
Ehjänä. Mutta 10 oli. Ai joo, mä ajattelin, että ehjänä perillä. Tunti 3:30. Voi vittu. Vähän juoksi näistä tuonne.